Skoda Octavia 2006. Ongelma on tuulilasin pyyhkijät ei toimi. On koitettu sadetunnistin otettu pois, sulakkeita vaihdettu ja katsottu ja moottori tai koko laitteisto vaihdettu uuteen, joka on tosi vähän ajettu sitä autosta. Näihin nastoihin tulee maa, tuohon päätymmäiseen oikein puolimmaiseen tulee plussaa, 11,5 volttia, oli katkaisija päällä tai ei, vasen tuommoinen on se purppuran värinen, josta tulee 7 volttia kaiken aikaa, mutta ei tää toimi. Kun on tämmöinen teessä itsemies, niin ajattelin, että vaihdanpa tähän moottorin tilalle, kun se on noin hankala. Siellä niin paljon sälää täällä, kun tämän rasian aukaisee. Siellä on pelkkää ATK:ta tuolla sisällä. Ajattelin, että vaihdan siihen moottori. Tämmöisen perinteisen tuulilaisen pyyhkijän moottori. Sopisi mitoiltansa melko lailla. Mutta tässä on pikku ongelma. Tää toppaa tohon. Se ei teekään ympyrää. Se tekee edestakasta liikettä. Tämmöiseen mä en pysty. Muuten korvaisin tämmöisellä vanhalla vivustolla vaikka sen. Mitä on pikkusen vaikea sovitella. Tossa olisi pienemmä Skoda vivusto valmiin. Kyllä nyt jyrsii miestä.